Meidän joukkue teki! En päässyt bristeille vielä. Kohta mä pääsen. Mä ounaan ton vittu saltuksen, toi on ihan vitun kuraa, toi on paskaa, toi jää mun jalkoihin, kun mä lähden tosta. Mun äijällä on vittu just uudet huikkarit, saatana ostin. Nyt lähtis, ei vittu! Atana, lavassa reikä. Puolusta nyt vitun mortto. Anna vittu nyt se kiekko, niin mä teen kyllä. Anna mulle, hyvä. Mäkin vedän okei, toikin vedän. Ei vittu, mä menetin. Toivottavasti kukaan ei oo mulle päätä, mutta tulee paha mieli siitä. Mulla on auettu niin paljon mun urani aikana päätä jo, että... Mut silti mä oon noussut siitä, mä oon ihan vittu hyvä. Hei, mitä vitun kyttä? Vittu ei... Se olisi vittu kirjata mun mitään chattiin. Laista vittu siitä. Sorry. Vittu, sä oot saanut vittu autopassia kiinni, pannut vittuun mut saatana autoplay-huoneesta. Tosta mä lähen, nyt mä lähen. No. Tulkaa vaan, ettei oo mitään vastusta mulle. Vittu liiku! Jätkä seisoo ku tikku paskassa vittu soosi suolassa. On ihan vittu. Ota lähtee, mutta vittua paino.